Suomen talous on menossa konkurssiin, jos me ei mitään tehdä. Ja tämä hallitus ei todellakaan tee semmoisia asioita, kuin pitäisi tehdä. Siitä puhutaan nyt. Tämä hallitus haluaa säästää. Säästää, säästää ja säästää. Toki säästöjä tarvitaan. Mutta ilman kasvua tämä maa ei tule koskaan menestyä, jos me ei saada talouskasvua. Talouskasvu on ainoa, joka tekee lisää työpaikkoja, lisää vaurautta tähän maassa. Tanska tienaa 1 000 euroa enemmän per henkilö. Elintaso on sen verran korkeampi siellä. Meillä ei ole 15 vuoteen tapahtunut mitään, ja me nyt jatketaan ihan samalla linjalla, niin kuin aina ollaan tehty. Säästetään, mutta ei saada minkäännäköistä kasvua aikaiseksi. Meidän pitää saada kasvua aikaiseksi. Ja kasvua tulee sillä, että me investoidaan, me ollaan mukana kilpailussa, kun yritykset tulee Suomeen, me rahoitetaan niitä, me annetaan niille veroetuja, me lasketaan voiton verotusta 15%, niin että yritykset haluaa tulla tänne, me rahoitetaan niitä, me kerätään rahapotti, joka on noin 8 miljardia, ja me skaalataan se, eli tarkoittaa, että me rahoitetaan osa ja sijoittaja osan. Ja silloin me saadaan 20 miljardin edestä sijoituksia, uusia yrityksiä, uusia työpaikkoja. Suomen pitää ymmärtää, että me kilpaillaan muiden maiden kanssa, jotka antaa niille etuja. Eli Saksassa annetaan yrityksille, Englannissa, Ruotsissa, me kilpaillaan niiden kanssa. Ne antaa jotain etuja, kun yritykset tulee investoimaan. Meille ei ole mitään etuja annettavan muuta kuin jotain lupamenettelyä. Meidän pitää antaa sijoituksia, meidän pitää tehdä ohjelma siitä, että millä me saadaan investointeja Suomeen. Kaivosteollisuus meidän pitää ottaa haltuun kokonaan. Muut ei tule tänne kaivamaan kultaa tai metalleita meidän maastamme. Et sä voi mennä Norjaankaan tai Saudi-Arabiaan kaivamaan öljyä. Se on täysin mahdoton. Meidän pitää ottaa tämä huostaan. Meidän pitää kehittää meidän sotateollisuutta eli ammusteollisuutta, koska se on bisnes, joka kannattaa ja siinä käy kauppa. Meidän pitää tehdä asioita, jotta Suomi kannattaa. Me tarvitaan se kasvuohjelma ja me tarvitaan se nyt heti.